Hyvät katsojat, koronavirus leviää kiihtyvällä vauhdilla kautta maailman. Tänään 31.3. tartunnan saaneita oli jo 700 000. Todellisuudessa tartunnan saaneita voi olla jo 10 miljoonaa, 20 miljoonaa. Kukaan ei tiedä varmoja lukuja. Tähän mennessä se on niittänyt hirvittävän sadon. Ainakin 50 000 ihmistä on kuollut siihen. Tämäkin luku on hieman epävarma, koska kuoleman liittäminen koronavirukseen ei ole aina niin yksinkertaista. Joka tapauksessa kyseessä on valtavan voimakas, erittäin vaarallinen pandemia. Mielenkiintoista on, että tästä pandemiasta varoitettiin jo syyskuussa pari kuukautta ennen kuin se puhkesi. Annettiin vakava varoitus. Tiedemiehet varoittivat, että tällainen voi tulla. Aikaisempiakin varoituksia oli annettu jo 12 vuotta sitten, mutta tyypillistä on, että tällaisista varoituksista ei yleensä piitata mitään ja ne yllätti maailman täysin valmistautumattomana. Lukuun ottamatta muutamia kaukoidän maita, jotka oli hyvin valmistautunut. No, mikä tämä koronavirus oikein on? Se on uusi ja erittäin helposti tarttuva taudinaiheuttaja. Tälle tyypillistä on, että siinä on jotakin outoa, koska se tarttuu tavattoman helposti ja nopeasti. Tämä on mielenkiintoinen uusi piirre tässä koronaviruksessa. Eli se pystyy leviämään hyvin nopeasti. Viime vuorokauden aikana tuli 100 000 varmistettua uutta tartuntaa. Se on huima vauhti. Kyseessä ei siis ole mikään kausi-influenssa, vaan jotain aivan muuta. Tämä on virus, joka todella pystyy aiheuttamaan valtavaa tuhoa. Se on tehnyt sitä kansanterveydelle, se on tehnyt sitä kansantaloudelle kautta maailman ja pelättävissä on, että se voi tehdä sitä myös yhteiskuntajärjestykselle. Aika näyttää, lähiviikot ovat tärkeitä. Nyt ei voida rakentaa tämän taudin ja viruksen torjuntajärjestelmiä tuttujen tautien käyttäytymisen pohjalta. Se on virhe, jos näin ajatellaan. Se ei riitä eikä sovellu tähän tuntemattomaan virukseen, joka näyttää leviävän hallitsemattomasti. Tässä tilanteessa tilanne täytyy arvioida aivan täysin uudelleen, koska kyseessä on tuntematon vastustaja. Ja kaikki mahdolliset leviämistiet, mitään pois sulkematta, pitää ottaa huomioon ja torjunta- ja hoitokeinot on huomioitava. Nyt ovat hyvät neuvot kalliita. Tämä ei siis ole mikään kausi-influenssa, eikä tämä myöskään ole mikään SARS, vaan aivan uusi, tuntematon, ovela tauti, josta tiedetään kovin vähän. Eli se käyttäytyy täysin aikaisemmista taudeista poikkeavasti. Ja nämä yllätykset, nämä koronaviruksen tuomat yllätykset, vaikuttavat tietysti sen torjuntastrategiaan. Koska kyseessä on täysin ennen kokematon ainutlaatuinen virus, joka leviää räjähdysmäisesti ja joka voi tappaa sekä nuoria että vanhoja, terveitä ja monisairaita toisin kuin luultiin, että se olisi vain vanhusten tauti, näin ei ole. Ja sillä on kyky aiheuttaa kaaos kaikilla yhteiskunnan alueilla ja aiheuttaa maailmanlaajuinen hätätila. Ja tässä on niin paljon tuntematonta, että tämä voi jatkossa hyökätä uusina aaltoina, toinen aalto, kolmas aalto, jos se pesiytyy pysyvästi maailmaan. Ja pahimmassa tapauksessa tämä koronavirus voi jäädä jopa pysyväksi riskiksi maailmaa kiertämään. Tämän viruksen uutuus ja ainutlaatuisuus ja siitä kertyvä uusi tieto edellyttää joustavuutta sen torjuntatyössä ja nopeaa reagointia. Pitää siis olla joustava ja nopeasti reagoitava ja vanhat opit tässä eivät päde.
Tämä on hoidettu mallikelpoisesti tuolla Kiinassa, Singaporessa, Taiwanilla, Japanissa ja Etelä-Koreassa, koska heillä oli kokemusta SARSista. Ja siellä on tavallaan oltu valmiustilassa, erityisesti Singaporessa, josta kerroin viime kerralla, viime jaksossa, mitä siellä tehtiin, niin siellä oli kokonainen järjestelmä valmiina, suunnitelma valmiina ja sitä harjoiteltiin ja oli rakennettu keskus tätä torjuntaa varten. Ja juuri näinhän pitäisi olla, koska tästä on varoitettu jo itse asiassa 12 vuotta sitten, että tämmöinen tulee. Se on vaan ajan kysymys. Ja ainoastaan näissä maissa oltiin valmistautuneita. Ja tämä on erittäin huono asia, koska tämä maailmahan on nykyään yksi maailma. Jos ajattelet sitä valtavaa lentoliikennettä Kaukoidän ja meidän välillä, niin se on täällä huomenna, mitä siellä tapahtuu tänään tuolla Kaukoidässä. Kiinassa täytyy sanoa, että asia hoidettiin erittäin mallikelpoisesti. Tämä oli aivan valtavan erinomainen suoritus valtiolta, jossa on 1400 miljoonaa asukasta. Siellähän se on pois pyyhkästy ja kuolleita oli vähemmän kuin esimerkiksi Italiassa, jossa on todella pieni asukasluku Kiinaan verrattuna. Mutta miten Suomessa sitten on pärjätty? Siinä nyt ei ole kovin paljon kehumista. Jos ajatellaan, mitä meidän asiantuntijamme tähän suhtautuivat tai mikä oli heidän asenteensa, niin se herättää kyllä isoja kysymyksiä. Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen turvallisuusjohtaja sanoi 20. maaliskuuta näin, että lainaus, sanon ihan suoraan, että tällainen malli ei ole sovellettavissa Pohjoismaissa ja viittasi tähän Kaukoidän malliin. Turvallisuusjohtaja viittasi Etelä-Korean esimerkkiin. Etelä-Koreahan sai koronaviruksen leviämisen aisoihin laajalla testaamisella ja tartuntaketjujen jäljittämisellä. Terveysturvallisuusjohtaja sanoi näin, että ihmisten ei tarvitsekaan tietää, johtuuko se flunssa koronaviruksesta, koska hänen mukaansa lainausmerkki testi ei ole hoitokeino, lainausmerkki kiinni, terveysturvallisuusjohtaja totesi. Tämä on aika erikoinen näkemys, koska yhdenkin tartuntaketjun pysäyttäminen säästäisi valtavalta vahingolta, mutta palaan tähän asiaan vielä. Kiinan torjuntatöistä tulisi ottaa opiksi samoin Singaporesta, Etelä-Koreasta ja rakentaa niistä semmoinen malli, koska meillä on nyt faktatiedot siitä, mikä toimii. Suomessakaan ei ole vielä liian myöhäistä, mutta tämä aikaikkuna sulkeutuu, jolloin pitää toimia, koska ne tulokset tänään tehdyistä ratkaisuista näkyy vasta pari viikon kuluttua, eli nyt on aika toimia. Ja tätä tietoahan olisi meilläkin ollut saatavilla jo kuukausien ajan. Mitään ei ole kuitenkaan tehty. Eli tauti yllätti länsimaailman täysin valmistautumattomana. Ja mielenkiintoista on, että Kiinan järeät toimet, joita hieman ehkä halveksittiinkin, ne torjuivat taudin leviämisen sekä paikallisesti että taudin leviämisen muihin osiin Kiinaa. Ei näitä kannata arvostella, koska nyt on näyttöä, että Kiinan malli toimi erittäin hyvin. Ja se, mikä tässä on tärkeää, niin on katsoa niitä julkaisuja, mitä kiinalaiset on julkaissut yhteistyössä muiden asiantuntijoiden kanssa, katsoa, mitä siellä niin kuin oikein tapahtui. Ja nämä on ollut kaikkien luettavissa ja käytettävissä, mutta niistä ei ole tehty oikeita johtopäätöksiä. Se, mikä tässä on erittäin mielenkiintoinen ja tärkeä asia, on, että tauti leviää erityisesti perheenjäsenestä toiseen ja sitten sieltä edelleen ympäristöön. Tämä on hyvin tärkeä havainto, että jos me sijoitetaan joku henkilö, jolla on ehkä koronavirus, ehkä ei, niin kotiin, kotihoitoon, niin mitä siellä sitten tapahtuu? Kyllä nämä pitäisi testata, että tiedetään, onko siellä koronaa vai ei. Ja siinä kotiympäristössä, niin siihen ei ole annettu riittävän hyviä ohjeita. Ja totta kai, jos siellä on todella korona,
virus, niin silloinhan se siihen kotiväkeen levii ja sitten sen kotiväen kautta niin kuin joka puolelle yhteiskuntaa käynnistäen tartuntaketju. Ja tämä kiinalaiset niin kuin painotti tätä. Tämä on hyvin tärkeä asia, joka meillä on hoidettu huonosti. Ja sieltä kotoa niin kuin sit niitä tartuntaketjuja syntyy monin paikoin ja näin pitää reagoida nopeasti. Ja kiinalaiset osoitti, että tällä nopealla reaktiolla tauti on hallittavissa kaikissa tilanteissa ja todiste on se, että Kiinassa ei ole enää näitä kotoperäisiä tartuntoja. He ovat saaneet sen kuntoon muutamassa kuukaudessa. Eli on oltava joustava ja nopea ja toimittava tämän uuden viruksen kanssa kunkin tilanteen vaatimalla tavalla. Ja paikalliset riskit tartuntaketjun on nopeasti arvioitava ja tautiryppäät niin kuin pysäytettävä aina tilanteen edellyttämällä tavalla. Ja tämä on välttämätöntä myös sosiaalisen katastrofin ja talouden tuhoutumisen estämiseksi. Suomessakin kun pannaan sulkuun niin paikkoja, niin se maksaa meidän yhteiskunnan taloudelle 1 miljardi euroa viikossa. No, suurin osa maailmaa ei ole vieläkään herännyt tajuamaan ja varautumaan tilanteeseen ja toimimaan sen edellyttämällä tavalla. Ja tämä on, johtuu siitä, että siellä vaan katsellaan noita vanhoja sapluunoita ja keinoja ja yritetään torjua tätä vanhoilla keinoilla, mutta ei se toimi tähän uuteen tautiin nähden. Ja tärkeintä on, sitä on syytä alleviivata ja painottaa voimakkaasti, niin etsitään ne sairastuneet heti ja varmistetaan se diagnoosi testaamalla, aivan kuten Maailman terveysjärjestö on ohjeistanut heti alun perin toistuvasti lähes päivittäin painottanut tätä testausta. Eli sairastuneet on heti eristettävä tehokkaasti ja altistuneet on käytävä huolellisesti läpi ja kaikki tartuntaketjut pitää selvittää. Siinä pitää nähdä vaivaa, koska se kannattaa. Ja pidettävä siis mielessä, että minkä kiinalaiset totes ja havaitsi, että merkittävä osa tartunnoista tapahtuu siellä perheiden sisällä. Ja mikään ei toimi, jos väestö ei kunnolla ymmärrä, mistä on kysymys. Tässä on valistustyötä tehtävä ja osoitettava, miten vaarallinen tämä tilanne on. Tämmöinen tarpeeton hyssyttely on todella vaarallista. Semmoinen, että ollaan mukavia ihmisiä ja sanotaan, että ei tässä nyt mitään, kun talo palaa jo. Eli toimenpiteet on tehtävä sekä nopeasti että myös laadukkaasti, ei siis italialaisittain. Ja me tarvittaisiin tämmöinen johtonyrkki, semmoinen asiantuntijaelin, jossa on paras mahdollinen suomalainen asiantuntemus eri yhteiskunnan osa-alueelta, joka pystyy neuvomaan hallitusta, mitä tehdään. Tämä ei saa olla muutaman henkilön varassa. Tämmöinen nyrkki pitää olla parhaista mahdollisista moniosaajista koottu ja heidän tulee lähteä siitä, että noudatamme Maailman terveysjärjestön ohjeita. Tämän pitäisi olla ihan itsestäänselvä asia. No, mitä Kiinassa sitten tehtiin, niin Kiinan Wuhan ja lähellä olleet miljoonakaupungit, ne lyötiin lukkoon 23. päivä tammikuuta 2020. Ja se onnistui sen takia, että siellä tilanne ymmärrettiin ja oltiin yksimielisiä. Tällainen edellyttää erittäin vahvaa johtoa sekä valtion tasolla, tämmöinen nyrkki, mitä on Suomessakin peräänkuulutettu, ja myös paikallisjohtoa. Väestön kanssa on tehtävä kiinteää yhteistyötä, ei se muuten onnistu. Tartunnat ja tartuntaepäilyt on selvitettävä kaikki ja paikallisten toimijoiden pitää olla hyvin valppaita. Tämä on sen onnistumisen avaintekijä. Ilman näitä seikkoja tämä ei onnistu. No, mitä Euroopassa ja USA:ssa sitten tehdään väärin, niin yksi suurimmista virheistä on maskien käytön laiminlyöminen. Virus tarttuu nimittäin pisaratartuntana ja lähietäisyydeltä. Pisaroiden rooli on tietysti kaikista merkittävin. Maskia pitää käyttää, koska kun puhut, sun suustasi sinkoilee pisaroita aina puhuttaessa. Ja tämä voidaan todistaa erityislaitteilla videoidessa puhuvaa henkilöä.
voidaan videoida henkilöä, joka puhuu, jolla on maski, ja henkilöä, jolla ei ole maski, niin se laite paljastaa heti, minkälainen ryöppö sieltä tulee, pisaroita, jos ei ole maskia. Tämä seikka on äärimmäisen tärkeä, koska hyvin monilla henkilöillä tauti on vähä tai lievä oireinen, varsinkin alkuvaiheessa, jolloin ne myös tartuttaa. Jos nämä henkilöt käyttäisivät sitä maskia, niin tartunnan leviäminen ympäristöön estyisi. Tästä maskin käytöstä on moninaiset hyödyt. Ensinnäkin sä et levitä tautia. Jos kaikilla olisi maski koko yhteiskunnassa, niin ne oireettomat ei levittäisi sitä tautia pisarana samalla tavalla kuin nyt. Ja se on mielenkiintoista kanssa, että jos sulla on maski, jos kaikilla olisi maski, niin sä et pysty koskemaan kasvojasi. No joku sanoi, että enhän mä koske kasvojani, mutta ei se pidä paikkansa. Mielenkiintoista on, että tässä filmattiin lääketieteen opiskelijoiden luentoa, jossa luennoitiin tulehdustautien torjunnasta tunnin verran ja videoitiin niitä kuulijoita, niin keskimäärin ne kuulijat sen tunnin aikana kuunnellessaan tartuntatautien leviämistä estävää luentoa, niin kosketti sormella kasvoihinsa keskimäärin 23 kertaa, ja nämä oli lääketieteen opiskelijoita, huom. Mutta jos sulla on maski, niin sä et pysty koskemaan kasvoja, koska se maski estää sen. Ja hyvin tärkeä asia, mikä tässä on tullut ilmi, joka ilmeisesti on ihan totta, että jos sä saat pienemmän annoksen sitä virusta, jonkun T-lusikallisen etkä soppakauhallista, niin saat lievemmän taudin. Koska silloin sun elimistö rupeaa heti tekemään sille pienelle virusmäärälle niitä vasta-aineita ja ehtii pysäyttää sen taudin ennen kuin niitä on massiivinen määrä. Jos sä saat massiivisen annoksen näitä viruksia tartuntana, pisaratartuntana, niin saat nopeammin ja pahemman taudin. Se näyttäisi olevan näin. No, maskit pitäisi määrätä pakollisiksi koko valtakunnassa. Tämä olisi paljon tehokkaampi kuin joku ajokielto jossain tiellä. Nimittäin ne on määrätty pakollisiksi tuolla Tšekin tasavallassa. Ja tämä on mielenkiintoinen asia, koska se toimii. Tšekissä määrättiin maskit pakollisiksi kaikille. Václav Havelin edesmenneen presidentin rouva lähti tähän mukaan. Ja nyt siellä on muoti ja kaikilla on maskia. Kun maskit laitettiin päälle, niin se nousukäyrä, joka meni suoraan kohti kattoa, niin se tasaantui ja nähtiin selvästi, että tartuntojen määrä taittui, kun kaikilla oli maskit. Miksi WHO sitten ei painota maskia? WHO on tässä hiukan kritisoitu, kun ei puhu siitä maskista tarpeeksi, niin käsittääkseni johtuu siitä, koska maskeja ei ole saatavana. Ja ne mitä on, niin ne ei aina riitä edes terveydenhuollon henkilöille. Me ollaan tällaisessa tilanteessa, niin WHO haluaa, että ne vähät maskit, mitä siellä on, niin säästettäisiin terveydenhuollon henkilöille. Mutta mitä Tšekoslovakiassa tehtiin, niin entisen presidentin Václav Havelin rouva oli teatteri-ihmisiä. Hän meni teatterin rättivarastoon ja rupesi sieltä ompelemaan tällaisia kauniita maskeja kaikille. Ja siitä tuli muotiasia. Ja sähän voit vaikka vanhan teepaidan ommella siitä semmoisen taskuun ja panna vielä sisälle jonkun pölynimurista jonkun filtteri, jos haluat vielä tehokkaamman ja siihen nauhat, niin se maski on ihan hyvä omatekoinen maski. Totta kai se on parempi kuin ei mitään ja voi olla parempikin kuin nämä kirurgiset maskit, jotka vuotaa sieltä sun täältä. No, entä sitten kuumeen mittaaminen? Kiinalaisille on aina naurettu, kun ne mittaa sitä kuumetta, niin onko se turhaa? Ei se ole turhaa, vaan Kiinassa kuumetta mitataan ihan joka paikassa ja sitä kannattaa mitata todella niin usein kuin mahdollista, jotta kuumeiset pysyvät poissa ihmisten ilmoilta. No, se mikä tässä on se varsinainen oleellinen tärkeä avainkysymys, joka kertoo sen, miksi tämä tauti leviää räjähdysmäisesti ja kiihtyvällä vauhdilla, niin on se, että miten hyvin tämä virus säilyy tarttuvana ympäristössä. On ajateltu, että se tuhoutuisi herkästi lämpimässä ja kosteassa, mutta tehdyt tutkimukset osoittavat, että se voi säilyä monenlaisissa ympäristöissä. Esimerkiksi eräässä uimahallissa niin eräs henkilö tartutti puolen tusinaan ihmisiä siellä kosteassa ja lämpimässä uimahallissa. Tämä virus vaikuttaisi säilyvän yllättävän hyvin joillakin pinnoilla. Tämä osoittaa sen, että on tuntematon, hyökkääjä, ovela –
Ja nämä torjuntastrategiat pitää jatkuvasti muokata sen tiedon pohjalta, mitä siitä saadaan. Eli vaaditaan ehdottomasti lisää tieteellistä tutkimusta siitä, miten tämä virus käyttäytyy, koska sitä ei tiedetä. No, Kiinassa positiiviset ja lievästi sairaat tapaukset eristettiin, ja kiinalaiset teki ihan oikein, koska nämä eristettiin tätä varten suunniteltuihin eristystiloihin ja perheenjäsenten vierailut kiellettiin. Tämä oli hyvin oleellinen asia, koska perheissä sitten siellä, kun on se sairaassa perheenjäsenet pyörii siinä, niin siitähän se tarttuu ihan varmasti niihin kaikkiin. Eli Kiinassa niitä ei laitettu kotiin levittämään tautia perheelle, kuten meillä ohjeistetaan. Eli kaikki ne pistettiin erityistiloihin, ja mä vähän ihmettelin aluksi, että sinne laitettiin sellaisia valtavia sairaaloita, joissa oli kerrossängyt, niin mä ajattelin, että onhan se nyt kumma, kun sairaalassa on kerrossängyt, mutta nyt mä ymmärrän, minkä takia se tehtiin niin. Eli kaikki infektiota potevat on eristettävä tällä tavoin, ja näin pitää menetellä kaikkialla. Tämä on ihan itsestäänselvä asia. Sillä tauti saadaan hallintaan vain siten, että tartuttajat eristetään, ja tämän takia Kiinassa tehtiin niitä pikaisia moduulisairaaloita ja urheilutaloja muutettiin sairaaloiksi juuri tämän takia. Ja tämä onnistui, se tuotti tulosta. Kiinassa taudin leviäminen maan sisällä, se on pysäytetty. Ja siellä torjunta on nyt suunnattu ulkomailta tuleviin, siellä on lyöty rajat kiinni, mutta kaikki kiinalaiset kun palaa, niin niitä tarkkaillaan, koska virusta tulee nyt matkustajien mukana. No, onko Kiinassa olemassa vaaraa, että tämä tauti hyökkää uudelleen, kun ihmiset palaavat töihin? Tietysti on, mutta kyllä he osaavat siihen suhtautua, koska heillä on hyvin suunniteltu tämä järjestelmä, joka toimii. Tässä on ihan turha puhua mistään laumaimmuniteetista ja siitä on ihan turha haaveilla, koska laumaimmuniteetti, semmoinen ajatus, että annetaan nyt väestön niin kuin sairastaa hitaasti tämä tauti läpi, niin että tulisi laumaimmuniteetti, niin ei se niin toimi, koska eihän tiedetä edes, tuleeko tästä laumaimmuniteetti. Ei tiedetä, minkä pituisen immuniteetin tämä tauti aiheuttaa. Ja tätä on ihan turha verrata niin tuhkarokkoon. Suomessakin sosiaali- ja terveysministeriön korkein virkamies lausahti, että tätä voi verrata tuhkarokkoon, mutta ei se nyt niin ihan mene. Ja tämä laumaimmuniteetti on käsite, joka liitetään rokotuskattavuuteen. Tuhkarokossa, jos rokotuskattavuus on 90%, niin se toimii. Se on aivan eri asia kuin haaveilla siitä, että annetaan nyt Suomessa koko väestön sairastaa tämä tauti ja sitten tulisi laumaimmuniteetti. Ei se niin mene. Ja kun varsinkaan kun ei tiedetä, onko se immuniteetti elinikäinen niin kuin tuhkarokon kohdalla on, vai kestääkö se vain vuoden ja mitä sitten tapahtuu, niin tämä on ihan turhaa puhetta. Sen sijaan tietysti se myöhemmin toteutettava koko väestön vasta-aineiden testaus kertoo totuuden, mitä tapahtuu. Se kertoo sitten jälkikäteen totuuden taudin sairastaneiden määrästä. Ja tämähän on tietysti tärkeä asia, että on hyvin tärkeää, että esimerkiksi työnantaja tietää, kuka on taudin sairastanut, niin hän tietää, että sen voi panna tuohon työpisteeseen tai tuohon. Se on tärkeää tietoa. Ja sitten henkilölle itselleen, että tietää, että voi mennä riskitöihin poliklinikalle tai teho-osastolle, jos vasta-ainetesti näyttää, että on sairastanut sen taudin, niin ainakin se immuniteetti kestää yleensä niin kuin vähintään vuoden verran, ei välttämättä sen kauempaa. Ja etuhan on sitten sekin, että on mukavampi tietää, jos olet sen sairastanut, niin on mukavampi ja turvallisempi olla töissä. Ja sitten siitä on etu yhteiskunnalle, opitaan tärkeitä asioita tästä tuntemattomasta taudista. Ja se juuri, että pitkäksi aikaa se vaan vasta-aineiden muodostuminen antaa sitten sen suojan. Eihän sitä tiedetä. Se on rokotettakin ajatellen erittäin oleellinen avainkysymys. No mitä muuta sitten tästä voi sanoa? Kyseessä on zoonoosi. Zoonoosi tarkoittaa sitä, että se voi tarttua eläimestä ihmiseen, mutta myös ihmisestä eläimeen.
Et teoriassa se voi tarttua niin kuin sinusta sun koiraas, noin niin kuin teoriassa mahdollista. Eli sekä ihmiset että eläimet sairastaa tämmöisen koronaviruksen aiheuttamaa hengitysteiden ja suoliston tulehduksia. Eläimistä voisi sanoa sen, että monet eläinten koronavirukset on helposti tarttuvia ja hankalia hallita, että sehän olisi tiedetty jo eläimistäkin, jos se olisi otettu huomioon. Että tämän takia se moniammatillinen tämmöinen nyrkki on hyvin tärkeä, että siellä pitää olla lääkäreitä, virologeja, epidemiologeja, eläinlääkäreitä, talouden asiantuntijoita ja niin poispäin, ja myös materiaalihankinnan asiantuntijoita. Että tämmöinen ryhmä, jossa on parhaat mahdolliset asiantuntijat, niin se kyllä osaa tehdä oikeita päätöksiä, varsinkin kun se mukautuu kansainvälisiin WHO-määräyksiin. No ennen tätä nykyistä koronavirusta ihmisellä tunnettiin 4 kappaletta ylähengitysteiden tautia aiheuttavia viruksia ja 2 vakavaa hengitysteiden tulehduksia aiheuttavaa koronavirusta, nimittäin SARS ja MERS. Ja SARS pysäytettiin mittavilla maailmanlaajuisilla kontrolli- ja karanteenitoimilla. Se osoittaa, että tämäkin voidaan pysäyttää, jos vain halua ja ponnisteluintoa on. No, SARSiin kuoli 9% sairastuneista, MERSiin, joka on tämmöinen kamelien levittämä tauti, jonka yksittäistapauksia esiintyy edelleen, kuoli 35%. Diagnosoiduissa tapauksissa kuolleisuus tähän nykyiseen koronavirukseen on ollut 4%, mutta se on vaihdellut. Ja se johtuu siitä, että tästä koronaviruksesta tiedetään yhä kovin vähän ja sitten ei tiedetä, että paljonko sitä on ollut ja paljonko oli oireettomia ja riippuu testausten määrästä, että nämä on kaikki tämmöistä hakuammuntaa vielä. Ja erityisen aktiivisesti testaavissa maissa kuolleisuus on ollut tuommoista 0,3–1%. Tänään Lancetissa, joka on maailman yksi johtavia lääketieteen julkaisuja, niin siellä Lancetissa julkaistu tieto kertoo, että yli 80-vuotiaista 7,8% kuolee tähän tautiin ja koko väestöstä kuolisi tähän tautiin 0,66%. Mitä tämä tarkoittaa? Niin se tarkoittaa sitä, että jos tuo 0,66% on totta, niin silloin koko väestön kuolinriski olisi tämän mukaan 7 kertaa suurempi kuin kausi-influenssassa, siis 7 kertaa suurempi kuin kausi-influenssassa, johon tätä on niin kuin vähätellen verrattu. Jos kaikki suomalaiset sairastuisivat tuon 0,66% mukaan, niin silloin kuolleita Suomessa tulisi lähes 40 000 ennen kuin tämä väestö on käynyt läpi tämän taudin. Ja nythän tämä meidän Suomen valitsema politiikka on, että annetaan sen levitä ja sitä hämäräperäistä laumaimmuniteettia jahdataan, jota ei varmuudella tiedetä, että semmoinen edes tulisi. Ja on todella tärkeä pitää nyt mielessä, kun tässä pitäisi olla joustava ja nopea, niin on tärkeää pitää mielessä, että kulloinkin tehtyjen toimenpiteiden vaikutus, se nähdään vasta 2–3 viikon viiveellä. Eli se, mitä nyt tehdään tai jätetään tekemättä, niin se nähdään sitten 2–3 viikon kuluttua, mitä siitä seuraa. Ja tästä syystä toimenpiteet on tehtävä nopeasti, viipymättä. Ja toimenpiteiden tulee perustua tämän taudin hallinnasta saatuihin kokemuksiin, eli Singaporen kokemuksiin, Kiinan kokemuksiin ja Etelä-Korean kokemuksiin niissä maissa, joissa osataan hallita tämmöisiä tauteja ja joissa se riski on koko ajan olemassa. Nyt on nimittäin niin, että ei se ole vain tämä tauti, vaan siellä on kymmenittäin vastaavia zoonooseja, jotka on jatkuvasti uhkana ihmisille, jos ei esimerkiksi eläintoreja lopeteta heti Kiinasta ja Vietnamista, missä myydään näitä eksoottisia eläimiä. Sehän on miljardibisnes siellä ja antaa työtä miljoonalle ihmiselle, mutta aiheuttaa jatkuvan vaaran koko ihmiskunnalle. Mutta se, mikä on tärkeää myös tässä, että tämä Suomen ratkaisut ja toiminta, niin se ei saisi muodostua arvovaltakysymykseksi, niin kuin se näyttää menevän, tai puoluepoliittiseksi kysymykseksi. Tämä on niin kuin pois suljettava ja ainoa tapa sulkea tällainen politikointi ja arvovaltakysymys, sulkea se pois, on muodostaa tämmöinen asiantuntijanyrkki, jotka on niin kuin riippumattomia parhaita asiantuntijoita,
ei ne tee päätöksiä, mutta heidän linjavetonsa on sitten parhaat mahdolliset, mitä voidaan saada, ja niistä voi sitten hallitus valita, mitä haluaa toteuttaa. No, mikä tämä tauti on? Miltä se tauti niin kuin oikein näyttää ja tuntuu? Tuossa kuulin juuri erästä työntekijästä, joka on 2 viikkoa maannut kotona tosi kurjassa kunnossa, ei ole edes sängystä päässyt, ja teini-ikäiset lapset sanoo, että ei haluta niin kuin tulla ottamaan tai sitä näytettä, että onko se korona vai ei, niin ei se näin pitänyt mennä. Totta kai se pitäisi ottaa selville, että onko tällä ihmisellä korona vai ei, ja hänellä on 2 teini-ikäistä lasta, jotka sitä sitten levittää, ja on kauhuissaan, että kun ei tiedetä, siellä oli vaan sitten työterveyspuoli sanonut, että sulla on todennäköisesti koronavirus, mutta miksei sitä selvitetä, niin tämä on perusteltu kysymys. No, miltä tauti sitten näyttää ja tuntuu? Tästä kirjoitti lääkäri Jere Reijula seuraavaan tapaan. Siteraan häntä. Reijula sanoi, että tämän viikon jälkeen voin jo sanoa ja uskon, että jokainen osastolla käynyt koronapotilas voi allekirjoittaa tämän. Tämä on oikeasti kurja tauti, jota et halua sairastaa, etkä tartuttaa kenenkään, josta välität. Tähän johtopäätökseen keuhkotauteihin ja allergologiaan erikoistuva lääkäri päättää keuhkopodcastinsa jakson, jossa hän kertoo ensimmäisen koronavirusviikon kulusta keuhkoklinikalla. Hän kehottaa ihmisiä suojautumaan parhansa mukaan ja ottamaan tilanteen vakavasti. Aivan sama viesti tuli muuten helsinkiläisiltä ambulanssin kuljettajilta. Pysykää kotona, suojautukaa, ottakaa tämä asia vakavasti. No, lääkäri jatkaa. Alkuvaihe on näyttänyt, että tämä tauti on jotakin kummallista. Tosi hankala, jos näin voi sanoa. Lääkäri toteaa ja kertoo, että potilaita tulee koko ajan lisää kiihtyvällä tahdilla. Potilaiden taudin kulut tietenkin vaihtelevat, mutta tyypillisen tarina on tähän mennessä ollut tämä. Ensimmäisen viikon ajan oireet ovat melko lievät, toisella viikolla tauti pahenee. Potilaat tulevat sairaalaan karkeasti arvioiden noin 10. päivän kohdalla. Osa tietää, mistä tartunnan sai, osa ei tiedä. Ensimmäiset potilaat oli ulkomailta tulleita pääosin, mutta nyt heitä on tullut myös Suomesta, eli kontakti on siis ollut Suomessa. Ja osalla ei ollut minkäänlaista tietoa kontaktista, lääkäri toteaa. Tämä on sitä seurausta, että tulee näitä taudin aiheuttajia ulkomailta ja ne laukaisee näitä tartuntaketjuja ja pallo on hukassa, kun niitä ei selvitetä ja tauti saa villisti levitä siellä kenenkään siitä mitään piittaamatta. Lääkäri toteaa myös, että laboratoriokokeiden perusteella on ollut vaikea ennustaa, kenellä tauti etenee vaikeaksi. Maksa-arvot ovat olleet monella koholla ja suurella osalla on ollut ripulia. Tämä on tärkeä oire. Happivajaus syvenee monella päivittäin ja siitä seuraa kehon vähentynyt hapensaanti ja keskushermoston hapen puute. Se voi olla salakavalaa, hengitystyö ei lisäänny, vaikka nähdään, että hapentarve lisääntyy. Se on salakavalaa. Useaan tapaukseen liittyy myös sitkeä ja sahaava korkea kuume ja usealla potilaalla kuume on sitten kiivennyt yli 40 asteen ja pysynyt siellä usean päivän ajan. Tähän sitten taas liittyy sekavuutta ja horkkamaista oloa. Potilailla on ollut myös lihaskipuja ja kova yskä. Viikon aikana on lääkärin mukaan nähty, miten tauti vie tehohoitoon, mutta onneksi sieltä on myös tultu takaisin. Osa on päässyt jopa kotiin. Toisaalta osa huononee päivä päivältä. Valtaosa potilaista on ollut melko terveitä aiemmalta sairaushistorialtaan. Ensivaikutelma tämän lääkärin lyhyen kokemuksen perusteella on, että alle 50-vuotiaat toipuvat hieman nopeammin. No, monet potilaat sanovat, että tämä on ollut kenties vaikein tauti, mitä he ovat koskaan sairastaneet. Osalle on tauti herättänyt hankalaakin pelkotilaa, toiset taas ovat menneet vaikeastakin taudista ilman sen kummempaa ahdistusta. Ja valtaosalla paraneminen on ollut todella hidasta. Nämä sairaalahoitojaksot on pitkiä verrattuna esimerkiksi bakteerin aiheuttamaan keuhkokuumeeseen tai influenssaan. Tautiin ei ole täsmällistä hoitoa.
se ahdistaa välillä lääkäreitäkin, koska on totuttu siihen, että nykyään sairauteen kun sairauteen löytyy jonkinlainen lääke, mutta tähän ei ole lääkettä. Mutta lääkärin mukaan, joka näitä hoitaa keuhkosairaalassa, isoimpana ongelmana on ollut, ja tämä on mielenkiintoista, että koronavirustartuntojen vahvistuksessa menee kauan. Hän sanoo, siinä tartunnan vahvistuksessa menee kauan. Hän käyttää ilmaisua kestämättömän kauan. Ja miksi siinä menee kestämättömän kauan? Tämä on hyvä kysymys. Eli menee siis useita päiviä ennen kuin saadaan vastauksia näistä koronanäytteistä. Ja lääkäri toteaa, että tämän vuoksi epäilyt täyttää käytännössä meidän osastot. No, mistä tämä viive johtuu? Osa näytteistä menee laivalla Tallinnaan. Ja tänään 31.3. aloitettiin näytteiden lentokonerahtaus Etelä-Koreaan. Ja tämä tapahtuu bisnesyritysten toimesta, jotka on ilmeisesti kyllästynyt tähän yhteiskunnan saamattomuuteen. Ja ne haluaa tietää, kuka sairastaa, ja ne maksaa ison rahan siitä, että otetaan näytteet, lähetetään ne lentokoneella Etelä-Koreaan. Tämä on ihmeellistä tässä maailman teknisimmässä ja kehittyneimmässä maassa, että kas kummaa, kun täällä ei saada tällaisia asioita kuntoon ja toimimaan. Näyttää olevan niin, että minkäänlaista valmistautumista ei ole, eikä myöskään osata reagoida eikä toimia. No, tämä lääkäri jatkaa, että näitä potilaita, joita ei tiedetä, mikä niitä vaivaa, kun näytteestä ei saada tulosta, niin heitä ei voida ainakaan toistaiseksi pistää samoihin huoneisiin muiden kanssa, koska siellä voi olla tartunnan mahdollisuus. Ja lääkärin mukaan ongelmana on myös suojavarusteet, jotka uhkaavat hänen mukaansa loppua. Tämä on uskomatonta. Miten tähän on voitu tulla? Koko koronavirusepidemian ajan on korostettu, että hoitohenkilökunnan suojaaminen on äärimmäisen tärkeää taudin hoidossa kokonaisuuden kannalta. Espanjassa ja Italiassa on esitetty semmoisia lukuja, että 9-14% sairastuneista on hoitohenkilökuntaa. Suojavarusteita puuttuu myös Ruotsissa. Ruotsin tapaan tähän on suhtauduttu niin erään artikkelin mukaan, että kun ei ole suojavarusteita, niin sitten on näitä suojausvarusteiden käyttöä niin kuin helpotettu, että ei tarviikaan nyt käyttää suojavarusteita, koska suojavarusteita ei ole. Tämä on todella anteeksiantamatonta hölmöilyä. No, koronavirustaudin oireisto vaihtelee ja välillä odottamattomasti pahenee. Kyseessä on siis uusi tauti, jota tunnetaan yhä huonosti. Ja erittäin tärkeä asia on, että valtaosassa tapauksia oireita on vähän tai ei lainkaan. Tämä on erittäin suuri haaste, tämmöinen tauti. Ja se on suuri ongelma yrityksille estää sen leviämistä, koska näitä oireettomia on niin paljon. Ja ei tähän muuta ratkaisua ole. Ainoa ratkaisu tähän on ongelmaan on testata kaikki vähäoireiset. Jos ei sitä tehdä, niin muussa tapauksessa tauti voi taas yllättäen riistäytyä käsistä. Ja sitten kun oireita tulee, niin se oirekuva ei ole kaikilla samanlainen. Kuiva yskä puuttuu joka kolmannelta. Kuumetta on lähes kaikilla, mutta ei aina taudin ensimmäisten vuorokausien aikana. Erityisesti on syytä panna merkille, että kuume ei ole hyvin korkea ja jää 90% yleensä alle 39 asteen. Joka kolmas potilas on väsynyt ja joka viides kokee hengenahdistusta. Vain vajaalla 15% on kurkkukipua, lihas- tai päänsärkyä. Tämä niin kuin erotusdiagnostisena erotuksena flunssan suuntaan, koska lihassärky ja korkea kuume tuolla 140, niin nehän on tyypillisiä influenssan tuntomerkkejä. Mutta sitten joillakin on tätäkin oudompi taudinkuva, että aika yleistä on ruokahaluttomuus, vatsavaivat, maku- ja hajuaistin häviäminen. Eli kyseessä on kerta kaikkiaan täysin uusi tauti, jota ei vielä osata kuvata hyvin, mutta kaikki tällä tavalla oireilevat pitäisi testata ja pitää heitä koronaviruspotilaina, kunnes tämä mahdollisuus on poissuljettu. Ei pidä odottaa, että hengenahdistus alkaa vaivaamaan jo levossakin. Näin opastaa ranskalainen anestesialääkäri Anne-Geoffrey Vernet. Vaikka useimpien oireet ovat lieviä tai oireita ei ole ollenkaan, jotkut potilaista voivat sitä vastoin saada heti sen keuhkokuumeen.
Tämä voi liittyä sen massiiviseen virusaltistukseen, että virusta on saatu oikein soppakauhalla. Ja näitä potilaita ei tule ohjata yleiseen päivystykseen, vaan heille on avattava oma päivystyspoliklinikka, niin kuin Helsingissä on tehtykin, ja kaksi tämmöistä on perustettu aivan oikein. Koska ei missään tapauksessa ole varaa ottaa riskiä epidemian leviämisestä, koska kaikki muita sairaita ei voi hoitaa samanaikaisesti samalla poliklinikalla tartuntavaaran takia. Ja jos epäilet koronatartuntaa, on syytä jäädä vapaaehtoiseen kotikaranteeniin, jossa välttää läheisten tartuttamista, siis kotiväen tartuttamista, ja pitää mitata kuumetta ja tarkkailla, ilmeneekö hengenahdistusta levossa. Ja nämä kaikki pitäisi tietysti testata, mitä Suomessa nyt ei välttämättä ollenkaan tehdä. Ja tässä on syytä painottaa se, että myös nuoret voivat sairastua vakavasti. Tautihan on tämmöinen, voi olla kaksivaiheinen ja voi pahentua 10. sairauspäivänä potilaalla. Ja nämä nuoret, hyväkuntoiset, ne voi kehittää tämmöisen ylimitoitetun voimakkaan immuunireaktion virusta vastaan ja se voi tappaa. Syytä tähän ei oikein tiedetä, eikä kyseessä tarvitse olla ollenkaan niin sanottu riskipotilas. Aikaisemmin täysin terveitä teini-ikäisiä on kuollut tähän tautiin. No mitä lasten oireet sitten on? Kiinalaisen tutkimuksen mukaan 16% lapsista oli täysin oireettomia, 19% oli tavallisen ylähengitystulehduksen oireet ja 65% sai keuhkokuumeen. Tavallisin oire lapsilla oli yskä 48%, nielupunoitti 46%, kuumetta lapsilla oli 42%, ripulia oli 9%, väsymystä 8% ja nuhaa 7%. Oksentelua 6%, tämä siis kiinalaisen tutkimuksen mukaan. Sairaalaan tullessaan lasten hengitystiheys oli noussut joka kolmannella ja sydämen lyöntitiheys oli noussut 43%. Ainoastaan 3 monisairasta lasta tarvitsi tehohoitoa ja vain 1 lapsi kuoli. Huomion arvoista on tässä, että sairaalassa hoidetuista lapsista 58% korkein mitattu kuume oli alle 37,5. Ja vain 10% lapsista kuume nousi yli 39. Eli tauti ei siis näytä juuri erottuvan muista lasten infektioista. No entä seniorien oireet sitten? Seniorikansalaisten oireet koronavirustaudissa on Ranskassa todettussa tutkimuksessa oli ripulia, tasapainovaikeuksia, käytöksen muutosta ja muutoksia veriarvoissa, tämmöiset veren lymfosyytit laski. Ja nämä on mahdollisia ensioireita hauraalla ikäihmisellä. Ja nämä havainnot tehtiin 78 henkilön vanhainkodista, missä 2/3 asukkaista sairastui. Tämä tauti alkoi tässä vanhainkodissa riehua maaliskuun puolivälissä ja koronavirus surmasi siellä todistetusti ainakin 3. Ja ensimmäisellä uhrilla oli aluksi ripuli, eikä mitään hengitysteiden oireita, jotka ilmaantui vasta 3 päivän kuluttua ja positiivinen testitulos saatiin 4. päivänä. Ja 40 vanhainkodissa sairastuneella oli suoliston oireita ja hengitysteiden oireet käynnistyi vasta myöhemmin yskänä ja kuumeluna. Toisena tässä vanhainkodissa kuollut potilas otettiin sairaalaan kaatuilun ja käyttäytymisen muutosten takia. Ja toisilla oli tätä veren lymfosyyttivalkosolujen alenemista. Ja nämä ilmeni ennen hengitysteiden oireilua ja kuumetta. Ja tästä johtui sitten testauksen myöhästyminen, kun ei tajuttu, että tuo vatsatautioireet olikin se ensioire. Ja tämä viive mahdollisti taudin leviämisen koko taloon. Mutta kun tämä tajuttiin, niin tämän havainnon seurauksena sairaat eristettiin muista asukkaista henkilökunnan ja muiden asukkaiden suojausta silmällä pitäen. Eli mitä tästä opittiin, niin kaikki suolisto-oireiden takia eristetyt potilaat alkoivat kuumeilla ja yskiä 4-5 päivän kuluttua, kertoo Montpellierin yliopiston professori Blain ja tarkentaa, tällä tavoin taudin eteneminen saatiin pysäytetyksi ja henkilökunta suojatuksi ja tästä oli se etu, että 1/3 välttyi näin taudilta ja samoin henkilökunta välttyi taudilta. No nyt mennään siihen oleellisimpaan kysymykseen, että
onko tämä tauti ilmatartuntatauti vai ei. Tarkastellaan lyhyesti tuhkarokkoa. Tuhkarokkohan on semmoinen virus, joka tarttuu erittäin helposti ja yksi henkilö, jolla on tuhkarokko, niin ilmatartuntana tartuttaa sitä 10-15 muuhun henkilöön. Se tuhkarokkovirus leijuu tartuttavana ilmassa 2 tuntia ja tarttuu pinnoilta 2 tuntia. Ja tämä sairas tartuttaa tuhkarokkoa 4 päivää ennen ihottuman ilmaantumista ja vielä 4 päivää ihottuman ilmaantumisen jälkeen. Useimmat sairastavat tuhkarokon vain kerran elämässään ja rokottamalla saavutettu lauma-immuniteetti toimii, jos 90% väestöstä on rokotettu. Tuhkarokko on iso juttu, se on maailmanlaajuisesti merkittävä lasten kuolinsyy ja tappoi 140 000 lasta vuonna 2018. Rokottaminen on estänyt 23 miljoonaa lasten kuolemaa vuosina 2000-2018. No onko tämä SARS tai koronavirus, SARS-koronavirus 1, ilmatartunta, niin että kuinka helposti sitten korona tarttuu. Tässä SARSissahan todettiin, että aerosoli-ilmatartunta on mahdollinen. Se on jo todistettu kauan sitten. Mutta kuinka helposti tämä korona tarttuu, niin tässä me nähdään nämä asiantuntijat on eri mieltä, että osa asiantuntijoista pitää mahdollisena, että virus tarttuu myös ilmateitse. Ja se selittäisi näiden asiantuntijoiden mukaan, miksi tämä tauti leviää tällaisella räjähdysmäisellä nopeudella. Eli asiantuntijoiden näkemykset koronaviruksen tarttumistavoista jakautuvat. Tutkijat Tarja Sironen ja Pekka Nuorti eivät pidä hengitysilman kautta tarttumista todennäköisenä. Professori Pentti Huovisen mukaan monet tutkimukset taas antavat viitteitä tällaisesta tartunnasta ja hänen mielestään koronaviruksen ilmateitse tarttumisen mahdollisuus pitää ottaa vakavasti huomioon kauppaostoksilla ja terveydenhuollon henkilökunnan suojautumisessa. Terveydenhuollon työntekijät on jokaisen maan tärkein voimavara nykytilanteessa. Italiassa on kuollut yli 50 lääkäriä ja hammaslääkäriä koronavirukseen. Ja tällaisissa paikoissa, missä työskennellään kovassa paineessa poliklinikoilla ja keuhko-osastoilla ja teholla, niin ei kirurgin maski riitä, kun altistus on suurta poliklinikalla ja sairaaloissa. Jos siellä saadaan iso annos, niin se johtaa ilmeisesti vakavampaan tautiin. Nuorten lääkärien yhdistys Suomessa niin sanoi 30.3. eli eilen näin, että työnantajien on huolehdittava työntekijöiden terveydestä myös poikkeusoloissa. He on perustellusti huolissaan tästä tilanteesta ja nuorten lääkärien yhdistys sanoi, että oikeanlaisesta ja riittävästä suojauksesta on huolehdittava kaikkien terveydenhuollon työntekijöiden osalta kaikissa toimenpiteissä. Yhdistys korostaa sitä, että työnantajan on huolehdittava terveydenhuollon työntekijöiden turvallisuudesta koronavirusepidemian aikana, koska terveydenhuoltohenkilökunta on etulinjassa huolehtimassa sairastuneista ja tässä tilanteessa on kiinnitettävä erityistä huomiota terveydenhuollon työntekijöiden turvallisuuteen, totta kai. Maailmassahan on useita kymmeniä lääkäreitä menehtynyt tähän koronavirusinfektioon ja vaikeat taudinkuvat on yhdistetty riittämättömään suojaukseen ja tähän mainitsemaani suureen altistukseen. Ja nuorten lääkärien yhdistys toteaa, että myös Suomessa on havaittu puutteita ja epäselvyyttä henkilökunnan ohjeistuksissa. No, tämä tärkeä asia, tämä ilmatartunta, niin sitähän tutkitaan Aalto-opistossa parhaillaan. Ja apulaisprofessori Ville Vuorinen kertoo MTVn uutisissa 28.3. erittäin tärkeitä asioita. Kun yleisesti puhutaan 2 metrin turvavälistä, on hämmästyttävä totuus, että ei tätä asiaa ole kunnolla tutkittu ollenkaan. Se on vaan tämmöinen yleinen luulo. On tietysti helppo ymmärtää, että raskas pisara lentää aivastuksen jälkeen 2 metriä ennen putoamistaan, mutta mitä muuta siinä tapahtuu, niin siitä ei tiedetä suinkaan kaikkea. Pieniä pisaroita syntyy samalla tietysti myös, ja ne liitävät tämmöisenä pyörteisinä pilvinä ilmavirtojen vietävinä. Vuorisen työryhmä tutkii tätä ilmiötä. Apulaisprofessori sanoo suoraan ja selkeästi. Hän ei pidä 2 metrin etäisyyttä riittävänä ja pysyy muista ihmisistä niin kaukana kuin mahdollista ja toteaa, että tärkeintä on tässä vaiheessa pysyä kotona.
No leviääkö korona myös puhumalla? Vuorinen ei sulje tätä mahdollisuutta pois. Ajatusta tukee tutkimustulos, jonka mukaan 79% tartunnoista saatiin oireettomilta tai vähäoireisilta tartuttajilta. No mitä tapahtuu, kun sä puhut? Sanotaan, että joku puhuu niin, että sylki roiskuu. Tämä on tietysti aivan totta. Vokaaleja muodostettaessa lähinnä vain pyöritellään kieltä suussa, mutta konsonantit tuottavat aina pienen pärskeen ja pieniä pisaroita, jotka poistuvat suun kautta. Tätä voi verrata myös ulospuhalletun tupakansavun käyttäytymiseen. Ja puhuttaessa syntyvä tämmöinen aerosoli leijuu samaan tapaan ja tätä ilmiötä tutkitaan nyt. Ilmeisesti sieltä menee niin kuin 8 metrin päähän tämmöinen pyörteinen ilmavirtaus ja saattaa liikkua ilmastointikanavissa, joista on havaittu tätä virusta, kun on tutkittu. No mitä sitten voisi tehdä, kun näitä hengityssuojaimia ei saa? Ja mitä tehdään? No, tee itse hengityssuojan. Vanha T-paita, pölynimurin suodatin. Tee siitä pussi, laita sinne, jos haluat vielä varmempaa, niin joku pölynimurista, joku filteri tai muu sinne pussin sisään. Siihen nauhat ja vedät sen kiinni tälleen. Se on ihan hyvä. Eikä niitä tarvitse joka kerta tehdä uutta. Sitten kun sä tuut sisään, niin laitat sen omatekoisen hengityssuojaimen tai maskin, niin paperipussi ja pistät uuniin 75 asteen lämpötilaan puoleksi tunniksi, niin se on taas käyttökelpoinen. Mikroon sitä ei pidä laittaa. Tämä siis todistettavasti vaikuttaa uusiin tartuntoihin. Kuten jo sanoin, niin Tšekkoslovakiassa tämä tuli pakolliseksi ja heti rupesi tartunnat laskemaan ihan selkeästi. Ja maski näyttää myös toimivan Kaukoidän kulttuureissa, missä maskin käyttö kuuluu tämmöisen kohteliaaseen kulttuuriin. On kohteliasta muita kohtaan pitää sitä maskia. Sen sijaan ilman maskia liikkuminen sitä pidetään moukkamaisena. Tämä on kulttuurikysymys. Eli ilmatartunta on tosiasia, kunnes toisin todistetaan. Tästä pitäisi lähteä liikkeelle. Ja jos tällainen varovaisuus osoitetaan turhaksi, siitä ei tule moitteita. Sen sijaan tämän mahdollisuuden laiminlyönnistä voi tulla moitteita päättäjille, jotka eivät ole suojanneet henkilökuntaansa ilmatartunnalta. No mitä sitten käytännössä, voiko kaupassa käydä? Totta kai. Mitä tehdä, kun sä meet kauppaan? Niin kassoja ja muuta palvelevaa henkilökuntaa on suojattava. Pulinat pois kassalla. Soisin, että työnantajat varustaisivat kassat FFP2-maskeilla ja suojalaseilla. Eli tämmöinen kunnon maski, nanomaski ja sitten tällaiset suojalasit. Näin pitäisi tehdä. Desinfioi kätesi ennen kauppaa menoa, osta muovipussissa olevia tuotteita, pese pussi, kun tuut kotiin saippua vedellä ja samalla kätesi. Hedelmät on pestävä myös. Jos sä ostat irtosalaattia tai muuta sellaista, huuhtele se huolellisesti juoksivassa vedessä. Jos olet ostanut jotain pahvirasiassa, älä laita sitä jääkaappiin, vaan poista sisältöpakkauksesta ja hävitä pakkaus sekajätteen joukkoon. Käytä itsekin maskia ja jos sinulla ei ole suojalaseja, sukelluslasit on ihan hyvät. Nämä on tällaiset vesitiivit sukelluslasit, niitä on monenlaisia, niin ne on erinomaiset. Jos sulla ei semmoisia ole, niin laita aurinkolasit, niin kyllä, jos et muuten käytä laseja, niin kyllä sekin suojelee niiltä 2 metrin päähän lentäviltä pärskeiltä. Mä laitan lisätietoja aina tästä ohjeesta sitä mukaan, kun niitä tulee, niin mulla on tuommoinen blogi, jota voi lukea luominen.fi-sivulta. No, miksi sitten tätä ilmatarjunnan mahdollisuutta ei oteta vakavaksi? Miksi ikään kuin sanotaan, että ei se ole totta, niin minkä kumman takia? Tällä hetkellä tiedetään jo laajalti, että SARS levisi aerosolina tietyissä olosuhteissa, esimerkiksi kokonaiseen kerrostaloon vuotavien viemäreiden kautta ja ahtailla poliklinikoilla. Mutta onko tässä takana tämmöinen paniikin lietsomisen pelko, tämmöinen turhanpäiväinen hyssyttely, joka on vaarallista, ja pelko poliittisesta syyttelystä? Ei tätä saa puoluepolitiikaksi laittaa eikä arvovaltakysymykseksi. Onko tämä tehnyt terveydenhuollon asiantuntijat vastahakoisiksi myöntämään, että ilmatartunta voisi olla mahdollinen?
tästä näkyy tulee sellainen arvovalta ja puoluepoliittinen ja lopulta juridinenkin ongelma siinä vaiheessa, kun haetaan korvauksia siitä, ettei suojattu ihmisiä ja työntekijöitä kunnolla. Eli tiedemiesten ja asiantuntijoiden ei pitäisi lukita asenteitaan eikä hoitaa nykytilannetta vanhentuneilla opeilla virustautien leviämisestä. Nyt näyttää, että sillä mennään eteenpäin. Kaiken pitää perustua tutkimukseen eikä asiantuntijan arvovaltaan. Tässä sanotaan arvovallalla väitteitä, joita ei ole tieteellisesti todistettu ja pitäisi olla nöyrä ja myöntää, että emme me tiedä, mutta me haluamme olla varovaisia ja pitää sitä ilmateitse tarttuvana, kunnes todistetaan, että se ei ole ilmateitse tarttua. Sieltä tulee varmaan kohta tuloksia tuolta Aalto-yliopistosta. Ja kun tiedetään nyt, ja tämä on jo yli 10 vuotta sitten ollut tiedossa, että SARS, mitä ilmeisemmin levisi myös aerosolina, ja tämä virus on ihan samanlainen, ei se poikkea kuin 380 koodikirjaimen osalta tästä SARSista, niin tämän pitäisi olla erittäin vakava varoitus, ja tämän pitäisi saada aikaan uutta ajattelua pandemian torjunnassa. Ja miksi meillä sitten ei noudateta näitä WHO:n testausohjeita ja miksi tulokset voivat viipyä? Sitä on perusteltua kysyä. Eli kyllä näitä kysymyksiä pitää esittää ja ihmetellä sitä, että miksi tällaisessa teknologian ja edistyksen maassa kuin Suomessa ei näitä asioita saada rullaamaan. Ja miksi THL ei anna kotikaranteeniohjeita, että kaikkien siellä kotona olevien pitäisi pitää sitä maskia sen sairaan lisäksi. Nämähän on itsestäänselvyyksiä. En halua olla liian kriittinen, mutta mielestäni nyt on hyvät neuvot kalliita. Asiantuntijan nyrkki pitää perustaa, WHO:n ohjeita pitää noudattaa, arvovaltakysymykset heittää sikseen ja puoluepolitikointi heittää pois ja ajatella sitä, miten estämme tämän taudin vääjäämättömän leviämisen koko Suomen kansaan ja sitä seuraavan valtavan taloudellisen katastrofin, koska nyt jo 2/3 työnantajasta lomauttaa ja irtisanoo, jos ei tätä asiaa hoideta, niin tästä voi tulla vuosikymmeniä kestävä talouslama ja erittäin paha kriisi, jonka rinnalla 90-luvun lama oli vain pelkkää leikkiä. Nyt kaikki yhdessä toimimaan tämän taudin nujertamiseksi.